Nem não. Cola hy pää. Joo, tota. Sitten se menee tuonne veteen tossa. Tärkeintä on sun pohja, joo. Nämä on aika hauska, että tähän voi muuttaa sitten, joka animoi. Aivan. Ei tarvitse tehdä orjallisesti tämän kuvakäsikirjoituksen mukaan, vaan sitä Ei, voi muuttaa matkalla. mutta se auttaa vähän hahmottamaan, mitä kaikkea. Tehdään. Meillä alkaa olla valmis kuvakäsikirjoitus. Nyt on aika ottaa esille tussit ja kartongit. No niin, meillä alkaa olla hahmot ja tausta valmiina. Pääsemme aloittamaan kuvauksen. Siirto. Kuvaus. Siirto. Kuvaus. Siirto. Kannattaa siirtää hahmoa hyvin vähän kuvaamisen välillä, niin liike näyttää sulavan. Kyllä, ja meillä on samat laitteet, joilla kurssilaiset tekevät animaationsa. Webbikamera, sille tehty kehikko, valaisin sekä tietokone. Saimme tehtyä kuvaustyöt valmiiksi. Ja nyt liitämme kuvat yhteen Windows Live-työkalulla. Näyttää hyvältä, Tom. Niin minustakin, Jukka. Sinä voit katsella meidän molskisanimaatiotamme, joka alkaa nyt.